Pani juo ei voi hyvin. Sitä sattuu. Silloin krapulla, katon nyt. Selkeästi. Oh, pelastava enkeli! Vittu mikä joulu! Jätkäkää niinku ihan jäätävä joulu. What are you waiting for? Christmas? Yes. Eli mitä? Siit. Väärä nappi. Tässä ei tarvinnut tehdä mitään tommosia. Oliko siellä nippari toisen puolella? Joo, ei mitään. Siitä pitäis nyt mennä eteenpäin. Pitäis mennä eteenpäin. Eteenpäin. Niin, sitten me etkätä eteenpäin. Kyllä se siitä. Kyllä se siitä. Missä se oli? Tuolla alhaalla, eikö? Eikö ei, siellä ole se kultainen? Siellä oli se kultainen juttu. Täällä on ainakin pommeja, niin mä oon perkeleistä. Vihaisia pommeja. Oh, into the water, okei. Mitä? Into the water? Joo. Will arrive to the extra honey. Hei, kato, siellä on pääkallo sen nipperin takaa. Kato helvetti. Missä sä sanoit, että into the water? Siitä. Joo. Ai, siitä ei pidä hyppää siitä padista. Sitten seurataan vasta seinää. Joo. Ahaa. Joo. Näe mitään. Kato vittu, meillä on pommi tässä vieressä. Le bomchu. Siitä follow the wall to the left, eli se on niinku periaatteessa jossain, että siellähän se on. Ahaa, siellähän sä oot. Ta-da-da-da. But beware of the shark! Joo, mä oon varon sitä. Yritän. Sharknado. Noni, mitä jos sä et enää söis mua? Saatana. Karhunliha ei oo hyvää. Mä voi veikkaisin. Run away! Saas mä muuten helat täytää tosta. Mä en yhtään kattanut. Väärä suunta. Vittu! Joo. Hetkinen, mitä meiltä puuttuu vielä? Katso taas! Meiltä puuttuu kaksi chigiä. Yhtään honikompia puuttuu. Ei. Niin se yksi lennätti jo. Joo. Kaksi chigiä, mutta se toinen on tuolla. Linnassa. Niin on. How the fuck? How the fuck do we get it? Paha sano. Mikä tuolla? Ah, siellä on se elämämestä. Loot crate. Loot crate. Hei, tuolla on joku. Tuossa alhaalla näet sen. Hetkinen, mitä? Onks tossa joku ovi tossa majakas? Ei, kun se vaan näyttää sitä. Kato vaan, että onks tossa vedessä niin tuolla joku luola. Hetkinen, mikä vittu on tuo? Elämä! Elämä! The shark is coming! Ei kuulu ääntä. Ei se on varmaan tulos. Itseasiassa vittu! Saatana! Lovely! Vittu tää on creepy toi. Hetkinen, vittu mä en saanut yhtään lisää elämiä. Mulla on 9 vieläkin. Jos se on maksimi. Älä nyt vittu oo tosissa, se 9 on maksimi. Rare, mikä teet vaivaa? The max level. Ah, hei! Meil puuttuu 2 balabelibalaa. Niin puuttuu. Mikä vitussa ne on? Helvetin hyvä kysymys. Mä käyn hakee helaa tosta. Helaa tästä. Tää oli... Nice one! Joo. Very nice, ei mitään. Tää oli. Ei mitään. ei mitään. Maan panio, ei se oo nyt niin vaikeeta. Miten toi on noin hankalan näköistä? Oisko... Tää vedi? Ei. Ei, sieltä me haettiin jo. Niin sieltä haettiin jo, joo. Sieltä haettiin. Joo. Missä se hiakkalinna oli? No. Se meni ohi jo siitä. Kyllä me tullaan siihen uudestaan, kun te kiertää ympyräntä saari. Noniin. We will get there eventually. Noniin. Mene ton lentopädille, pääs paljon nopeampaa. En mä jaksaa. No selvä. Mä en halua. Ei väkisi, ei oo pakko. Mä en halua. Älä kitsyse. Mä huudan mulle. Nyt kuuteli ihan tarpeeksi tota kotona. Mä haluu. Hei, siinä on se tyyppi, juttele sen kanssa. Tää vai? Se karkkipallo siis sun alapuolella. Ah, se on tässä alla. Missä te tuossa? Miliki, no good. For water. Camper block. Hole with pebble. Miten vitus? Kivi? Heitä muna sille. Mitä vitulla mä pystyn?
Väärän vatun nappi. Millä helvetillä mä... Väärän vatun nappi. Millä mä tiputan munia tolle? Ammu sitä munaa. Ei sit vähän kauempaa. Tyyppi ampui niinku. Okei. Okay. Pebble. Kivipala. Niin kato tän ämpärin tyhjin, niin tää toi... Joo joo. Make sense. Millä helvetillä mä... Miliki. Mä muistaisin, että tässä on joku, että mä pystyn... A, B, just. Paskan sit sen niinku... Joo. Okei. Okay. Plop. Oh, leaky patched up. Now okay. Empty water for bear. Ta-da! Oh, shit! Ja smarttamannen. Kun mä muistin selkeästi, että tässä on, niin kuin, että sä voit tiputtaa noita munia pois. Niin, mä vaan vittu tiedän niitä nappeja. Banjo Kazooie. Hey, furball! Mikä toi puhuu? Or looking wise, solve my puzzle and win. Se on joku kalmari. Okei. Okay. Eli banjo. B. A. N. Missä vitussa on J? Tarviiks mennä järjestyksessä? Vasen ylä. Vasen ylä. Ai vittu sä tuolla. No oli oikea ala oli O. Ai siinäkin. Bani jo. Ai mun niitä on useampi. K. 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 A. Missä vitussa on A? Oikea ylä. Siellä. Tuo. K. Se avus oli Zeta. Z. Se vasemmalla. Joo tuo ylä. Mitä vittua? Vittu, kun mä katson näitä väärinpäin. Kaksi oota. Ootas nyt. Siinä ja toisen puolelle. Vasemman. O. Jee. Missä vittu se on I? Siinä on E, siinä on I. E on tuo. Ja E on siinä. Tadaa! No, tässä jäi hyvin aikaa. The gate opens to reveal your prize. Okei. Okay. But first I'll cut you down the size. Tai sitten... No, you won't. Tässä me otettiin se eka. Saka. Pitäisikö mun niittaa tää jotenkin? Ainoa rapu, mikä puhuu sulle ja sä murhasit sen. Tietenkin mä murhaan sen. Mut... Helvettiin, kun hyppii... Rupee hyppimään mun silmille. Niin, no se oli kyllä hostile ensin. No. Me puuttuu yksi vielä. Sikähän vitussa se on. No. Where the fuck is it? Tuo laivasta se yhden. Mistä laivasta? Sisältä. Niin. Ei siellä ollut. Häh? Ei laiva sisällä ollut. Joo, et sen niin 100% varma tosta. Kyllä mä aika varma on. Kato taas. aika vaisuu. Wall hack. Joo. Sit se osui selän takaisin. Ei oo. No käydään nyt uimaskin vielä. Jossainhan se on perkele pakko olla. No, niin on. Ei täällä. Jossain se on. Missä se on? Ei mitään havainta. Auto. Ei kun penas nyttä. Eikö se oo... Se vitu krutiltan. Lasketaanko sitä? Ei. Ei, sehän otettiin viimeksikin, kun se on kentän ulkopuolella. Niin, mutta ei... Eikö se lasketa silti tohon? Lähet tommoselle Ei kai. Vittu, kokeillaan. Missä helvetissä on? Exit. It's the beginning. Mitäs tuolla on? Beginning of the end. Mitä toi Shipwreck Island? Pitäisikö siellä käydä? Mä en tiedä, haluaisin mennä sinne. Shark Food Island siis. Joo. Sit se on joku tommonen, tiedätkö, tollanen varppimesta. Katotaan. Let's she. Tässä et yrittäis syödä mua, kiitos. Aha. Eli mä en pääse tonne. Just. Niin se on vaan siis nimenomaan Shark Food Island. Se oli röllimestä. Oli. Kato. Tuollahan se on. Siellä se on. Jingo, niin se vika jingo. Aa, mä en ottanut koskaan sitä vitun... Niin, koska tuo hai tuli kusemeen nilkoille. Mhm. Kyllä kannatti lähteä pois kentästä. Joo, se olisi siellä ollut. Joo.
Tai olis, sehän se onkin. Siis, mut siis just joka tapauksessa, kun oltais nähty toi siitä huolimatta. Ota. Yes. Au, älä syö mua, hai. Älä syö mua, hai. Oh, hai. Eikö sä ollut tossa? Joo. On. Wow, 2 kenttää ja 100 ryssää. Speedrun stretch. Haetas toi. Kanunan ampuma. Vittu, älä nyt kiusaa mua, älä kiusaa mua! Sun pitää mennä toisen puolelle, siellä on se kanuna täällä. Joo, kyllä mä tiedän. Mä haluan vaan ton energian. Okay, mistä which you didn't need. Häh? Ei mitään. Miten niin? Mulla puuttuu yksi, tai oikeastaan 2 just. Ai joo. Look, monkey! Se on taas. Tai sit se ei ollu monkey. MC Skullhead. MC Skullhead, pommi tippuu. Lälläs lieru. Ensi kerran on pelimurusis. Pancho! Kazooie!